Tervetuloa meidän uuden videon pariin. Ja moro! Tänään tehdään hiukan makutestiä. Tehdään se salamipizzoilla. Meillä on 6 eri salamipizzaa, kaikki eri valmistajalta. Niin tänään testataan juurikin sitä, että mikä niistä on kaikkein paras. Kyllä. Ja pitemmittä puheitta, niin lähdetään liikenteeseen. Ja ensimmäinen pizza, mikä meillä on, niin on Rainbow Salami. Tämmönen näin. Ja pizza näyttää valmiina. Melkein samalta kuin kuvassa. Joo. Se, että pysyykö se lauta. Tää on aika lähellä meinaa totuutta. Mutta kokeillaan sitten, mikä on maku. Bon appetit. Mulla on kauhean nälkä, kun ei syö tänään mitään, kun on valmistautunut tähän. No niin. Onks tää pannupizza? Voi sanoa, että ei oo huono. No ei, aika kuohkea. Kyllä noi rehukit toisa tekee vähän Joo. oman osansa. Tää on vähän niinku semmonen, minkä meikäläinen teki sitten. Tää siis... arvosteluhan meillä on 1-5. Niin paljon sä nyt antaisit tälle ero? Arvosanas. Mä annan kyllä tälle 3. Koska tässä maistuu hiukan toi tomaatti liian paljon tuossa pohjassa. Mä annan kyllä itse tälle 4. Tää on mun mielestä tosi hyvä. No, ei mikään siis huonommasta päästä. Ja aika halpakin. Hinta nyt ei vaan muista. Tää oli aika halpakin joo. Mitä kyllä kannattaa. Ei se mitään, hei. Mennään hakemaan tosta seuraava pizza, että... No niin, eli seuraavaksi Extran salamipizza. Ja tässä kuvassa se näyttää kyllä tosi hyvältä. Siitä. Zoomaas nyt. Oisko siinä? Joo, no toi on ihan tarpeeksi hyvä. Siitä kun näkee tän pizzan, mikä siinä on. Ja lopputulos. Siis tää on niinku tomaattia, jos on jotain reppeitä tuossa päällä. Niin. Kaikella kunnioituksella ekstraa kohtaan. Mä veikkaan, että tässä on jonkinnäköinen clickbaitti ollut tässä käytössä. No. Lähdetään sitten maistelemaan. Maista sä nyt ensin. Bon appetit, mä otan ton palasen tosta. Ota vaan. Kun ei... Onpas täytteitä, näytän oikein kameraan. Joo, tää on tästä meinaa makuelämys oikein. Mä en oikein tosta tomaattista sillä yleensä välitä, niin tässä se maku korostuu. Ja tässä tosiaan... Sanotaan sillä, että salsakastiketta leivällä. Olisikin. Mutta kun ei oo. Mä en maista tässä mitään muuta kuin sipuli. Niin, sipuli ja tomaatti. Eikä toi pohja kyllä mikään eri hyvä on. No ei. Mutta jos miettii, että äsken oli Rainbow ja tää on Extra, niin kyllä Rainbow kannattaa ehdottomasti ottaa ennemmin kuin tämä. Kyllä, siis tää on aivan kamalaa. Onneksi on nälkä. Niin otettiin nää versiot tässä kättelyssä. Mutta... Mitäs sä nyt annat tälle arvosanaksi? Mä annan kyllä 0, koska mä en osta tätä enää toista. No, mä annan 1, koska
Sipuli on niin hyvä. Mä annan 1, koska jos pizzaa joskus tekee mieli, älkää ostako tätä. Mutta sentään tuo paketissa oli pizza. Mutta näihin kuvia tunnelmia seuraavaan pizzaan. No niin. Seuraava makutestissä on Dr. Öxterin uudestaan Ristorante, jumalauksi. Tossa lukee toi valmistaja, lukekaa itse siitä. Niin salamipizza on seuraava. Yes. Yllättäen salamipizza. Mikähän tän video on idea? Mutta pizza näyttää kyllä ihan samalta suurin piirtein kuin tuossa paketissakin, että pointsit siitä. Mutta aletaan maistelee. Mikä se on maku? Onko eri kuin paketissa? Eri kuin toivotaan. Ainakin tosi ohut pohja. Ja kuumaa. Mutta parempi kuin äskeinen. oh. Huomaan, että tuossa ei polttanut edellisessä se juustosuura. Ja kyllä se on tää rasva, mikä tässä pizzassa on. Mä en tiedä. Mä ikinä oikein tykännyt näistä Ristorante pizzoista. On kyllä tykännyt tän mikä olikin. Niin sen tekemistä pizzoista kyllä, mutta en näitä Ristorante pizzoista. Eikö se ollut kuuma? Mä olin lipalla suu siinä alussa. Au! No. Mitä annat pisteeksi? Mä annan... Kyllä mä annan 3,5 5. Mä tykkään tästä pohjasta ja tässä on hiukan jotain maustettakin maistuu. Mä annan tälle 2. Mä en vaan tykkää tästä yhtä. No. Mutta on tää parempi kuin toi extra. Ja siis, tää on mun mielestä niinku jotain voitaikinaa tää pohja, joka on pistetty jotain hemmetin yrttejä 5 purkkia ja siihen päälle joku ketsuppi ja hyvät salamit. Eli kannattaa ostaa. Mutta ei muuta kuin seuraavan pizzan pari. Sitten toi? Sitten seuraava. Näytätkö sä? Kyllä säkin uskallat varmaan näyttää pizza. Tällainen. Suoraan Suomesta, suomalaista lihaa, appetit, bolognese et salami pizza, eli luetaan salami kategoriaan tässä tapauksessa. Niin on. Hei, kattokaa! Missä se on? Kattokaa tota äijää! Jos on tehnyt tän pizzan tolla ilmeellä, niin mitä tässä pizzassa on? Mutta ei muuta kuin testiin. Sinne lähes paketti ja piti joku riimi tähän heittää, mutta ei tullut. Ota suuhun raketti. Oi, tää on vähän isompikin kuin noin muut ollut. Kyllä. Mutta tää on ihan tämmönen... Aika löysähkö. Niin. Elikkä tähän syödään tälle ammattilaisittain niinku tähän tyyliin. Tää on joku riaska pohja.
Joo. Tää maistuu vähän niinku... Siis nää täytteet semmoilta ihan kotitekoiselta. Siis nää täytteet, ei tää pohja. Toi pohja kyllä miinustaa. Mulla aika pahasti. Ja tää on niinku suorastaan huutais lisää tomaattikastiketta. No joo. Tää on aika kuiva. Joo, kyllä sanon itse asiassa tässä vaiheessa ton myönnyn tohon, koska en yleensä sitä välitä, mutta tähän sitä saisi olla kyllä lisää. Meillä on siis... Tää on ainut pizza, kun mulla on alkanut tekemään niinku mieli juotavaa. Tää on vähän tämmönen kuiva. Tästä tulisi ehkä vähän samanlainen, kun tekisi tähän samaan pohjaan, kun näitä myydään erikseen. Näitä samoja, kun tekisi sitten sen, niin kun täyttää sitten sen pizza. Niin tää on vähän niinku samaa. Niinku kotitekoinen. Mutta siis liha on tosi hyvän makuinen. Jauhelihakin maistuu jauhelihalle. Eikä niinku yleensä tämmöisessä pakastepizzoissa, että maistuu jollekin ihan muualle kuin jauhelihalle. Muulle. Lihasta annetaan kyllä täyset propsit. Mä antaisin pisteytyksen tälle sillä, että mä annan kyllä 4. Mä ihan täysin, toi pohja miinusti vähän. Pohja parempi, niin sitten olisi aika jees. Mä en tiedä. Mulla on 3. 3. Ihan jees, mutta mennään seuraavaan äkkiä. No niin, seuraavaksi oikein jännitys tiivistyy, koska täällä on grandiosa tuplasalami ja ripaut chiliä ja valkosipulia ja mehukasta ananastakin. Suosikki moku uudessa koossa. Kyllä. Se sinne. Mä veikkaan, että tää ei enempää selittelyä edes tarvii. Ei, vaan lähdetään popsimaan. Vassaku. Thank you. Tosta vähän ton. Noin. Tää on rasvasin pizza tähän mennessä. Tuleeko tästä ihan hohoho? Ai että. Tää on kyllä. Mitä sitä nyt sanois? Tää on kyllä. Ja ananas kuuluu pizzaan. Pizzaan kuuluu ihan kaikki, mitä itsessään sen tykkää pistää. Kyllä, ja valkosipuli. Ja oikein siinä on mukavasti nyt huomaa, kun syön useamman haukun tästä, että chiliäkin on semmonen ripous chili. Antaa mukavasti pienen semmoisen säväyksen, mutta ei liikaa. Mutta me voidaan nyt tässä vaiheessa varmaan paljastaa meidän pisteen. Kyllä mä annan 5. 5? En anna viittäviä. Neljä ja puoli. Oho. Kyllä mulla on 5 mennä. Koska mä tiedän, että tuolla mikä Dr. Ockbeckeri olikin, niin siellä on semmonen salmipizza kuin Rustica. Me ei otettu sitä tähän, koska me otettiin vähän tämmösiä niinku saman hintatason pizzoja. Se on vähän kalliimpi, mutta se on 5/5.
Niin sen takia tää saa 4,5. Niin sä et suosikista luovu. Mutta mä hyvän tän loppuun ja Ei mennä muuta kuin seuraavaan pizzaan. uunissa on tulossa jo viimeinen pizza. Että niin, jatketaan kohta. No niin, nyt siis viimeinen makutestissä oleva pizza. Ja kun me ollaan tämmönen kaikkien kansan kanava, meillä on gluten free salamipizza. Moilas oikeastaan on valmistaja. Tää on ainakin itselle ihan täysin tuntematon pizzoja. Ja vaikka tää paketti on tämmönen, niin tämä on pakastepizza. Ihan pakasteesta otettiin tää. Mutta ei muuta kuin tärkeimmän pariin ja Popsimaa. Tää hei, mä näytän tässä vaiheessa. niin on minkä näköinen se on. Joo. Koska toi Grandiosa jo kaikki Se on tietää. aika... Se on aika kuvan mukana. Niin, kuvan mukana. No niin, nyt sitten vaan maistellaan. Tosta kun... Tää on huhu. Tää on lämmin. Ja tää on taas tämmönen vähän löysempi versio. Juu, mutta se ei taas tarkoita, että se on huono. Ei. Maku siis. Okei. Mulle tulee kyllä vähän mieleen kytkilevy. Niinku tää oli mikropizza. Ei hyvä. Mä en voinut edes ajatella, että mä tuun tän sanomaan, mutta tää on pahempaa kuin toi extra. Mä en syö tätä enempää. 0. Täys 0. No, jos tykkää mikropizzasta, niin siinä tää ehkä saattaisi mennä. Mutta mä annan kanssa 0, koska No kumpi oli parempi? Tämä vai extra? pakko vähän niellä sanoja, extra on parempi kuin tämä. Se, Saaks extra sitten 0,5 sulle? joo, mä korotan 0,5 pisteellä. Se on parempi kuin tämä. Mä odotin tältä aika paljon niin verrattuna mitä tää oli. Mm-hmm. Tämä on aivan... Siis mä en pystynyt edes syömään ton palasta loppuun. Siis aivan kauheeta. Mutta joo, elikäs, minkä sä erottaisit, jos hinnan ja koon ja näiden perusteella, niin mikä olisi se sun? Ehdottomasti tupla salami. Suosikkimaku uudessa koossa. Itsellä Rainbow. Halpa kuin mikä. Ja maku aivan hemmetin loistava. Paino on 345 grammaa. Mä en tiedä paljon tuossa eroamassa on. Oho, pystyt 20 grammalla paremmaksi. Tässä on 30. Ja tää on halvempi. Mulla on kallis maku. Oh. Siksi mä oonkin silkku. Tai se tottakaa yhteyttä. No niin, nyt saatiin Samin treffikutsut ja Soidin huudot tähän samaan videolle, niin ei muuta kuin mun puolesta hyvät päivän, illan, viikonlopun jatkot, koska katokki tämän video ja palataan seuraavassa videossa. Sammoro! Sammoro!